Mitä vittua, mikä... Peli alkaa ja meillä on kaksi omaa ja nolla viu. Hullu matsi. No nyt Joonas vihu. Ampuu mun UAV:ta vittu, mikä ei. Tää on varmaan kivaa vittu. Vittu melkein sai nolla peli. Domination, se on nyt ne sai. Pari pistettä, 4 pistettä. Saakeli. Kato toi score. 204. No niin.